lähdettiin vähän testailemaan näitä 24 vuoden Sea-Doo-malleja. Sampolla on tuossa alla ihan uusi Spark Trixie, 1 uppimalli, keuli ja keittää perunat. Mulla on tässä GTX 230. Ei kolaha. Vähän kuvaaja tuli paikalle. Tää on tosiaan GTX 230, ahettu 1600 kuutioinen 3-pyttyinen moottori ja tässä uusimmassa rungossa, eli kääntyypi kivasti, mutta silti on mukava matkaseuralainen. Ja tämä mikä tässä runkomallissa on parasta, niin iso säilytystila tuossa eessä. Ja sitten semmonen mukava ominaisuus on myös tää tangon korkeuden säätö, eli tästä pystyy pikana säätämään ohjaustangon kulumaa. GTX-mallista tietenkin löytyy kaikki ajomodet, sportti, normaali, eko. Sen lisäksi tietenkin trimmi, vakionopeuden sääti. Todella mukava jetti retkeilyyn ja vaikka vähän isommillekin vesille. Sitten tuossa Sampoalla on tuo uusi Spark Trixie. Yläkansi muuttu aika isostikin tälle vuodelle. Siellä on justiin samoin kännykälle oma kuivateline tuossa eessä ja mittaristo on muuttunut ja trimmin kulumat on vähän muuttunut, että sillä pystyy vielä enemmän kikkailemaan kuin aikaisemmilla versioilla. Ja tää on tosiaan niin kuin yhden istuttava versio, mutta siihen saa lisävarusteena myös 2-paikkaisen penkin. Sampohan voi sitä trimmistä vähän näyttää naminamia, että mitä sillä voi. Tohiko ne vähän? No pikkusen. Tosiaan tämä 24 uusi 1 uppi Trixie-malli tässä ja tästäkö naputtaa tuosta trimmi ylös, niin tällähän pystyy tehdä näin, tälleen näin, voi hyppiä näin ja näin. Sitten kun tahtoo kunnon naminamia tehdä, niin voi tehdä näin. Katsotaanpa vähän tätä säilytyspolitiikkaa näistä isommista Sea-Doo-jeteistä. Nämä hanskalokerrot. No annapa se kamera itsensä tänne, niin saat siihen näyttää, niin vie kerran. Elikkä hanskalokeroon mahtuu puhelin ja vähän muutakin tavaraa. Siellä on USB-pistoke näissä malleissa, missä on äänentoistojärjestelmä, eli pystyy soittamaan humppaa tuolta suoraan puhelintelineestä. Ja sitten siinä on se tangon korkeuden säätö, eli saa vähän ylemmäs, jos haluaa seisalta ajaa, ja jos haluaa tuommoisen rennon istualtaan olevan ajoasennon, niin sitten saa siihen alas. Ja sitten se säilytystilahan tässä on ihan huippu, eli nyttenkin siellä on kameravehkeet kaikkia ei ole vielä edes puolillaan tuo säilytystila, ja ne on tosi helposti otettavissa myös tässä vesillä. Ja bensatankin korkki on siinä ja sitten tuolla on vielä paikka tuolle Sea-Doon turvavarustesarjalle. Tässä sinun 325 RXT on vielä lisäksi tuo värinäyttö ja sitten tietenkin nämä humppavehkeet täällä. Se aina sattuukin, kun me lähdetään tänne vesille jotakin kuvaamaan, niin vettä sattaa. Tai vesietti koeajo, niin vettä sattaa. Viikonloppuna oli 27 lämmintä.